tässä kotiottelussa. Nilsson, vaikea syöttö, nyt on Skarek vaikeuksissa, onko kiekko maalissa? Ja kyllä se siellä maaliviivalla pyörii, tuomaristo on erittäin lähellä seuraamassa tilannetta. Ja ensimmäinen torikokous on valmis. Karmaiseva harhasyöttö ruotsalaispuolustaja Henrik Nilssonilta, se kimpoilee se kiekko maalin takaa. Pelikausmaali vaihti Jakub Skarekin luistimin ja erittäin lähellä on nyt tämän ottelun avausmaali. Puhelimeen mennään, se on selvää, näin näyttää ottelun toinen päätuomari. Numerolla 9, Jarno Heikkinen. Tässä tuo tilanne vielä uudestaan. Pelikanssilta. Tässä vaihtaa tuoretta palivoimanelikkoa jäälle. Kousa. Pelaa viereen sitä, että laukaus ja peli on 1-1. 38 sekuntia. Pelikans ehtii jauhaa tätä ottelun toista ylivoimansa, kun Jesse Saarinen tasoittaa tämän ottelun 1-1 kauden neljännellä maalillaan. Ja Saarinen puhkaisee 20 tehopisteen rajan. Jesse Ylönen. Pelikans saa heti tähän toisen erän ensimmäiselle minuutille hyvän hyökkäysalueen pyörityksen. Pynnönen lähtee toimittamaan maalille ja kiekko taitaa käydä maalissa. Mitä siellä jossain tällä hetkellä katsellaan, kukaan ei tällä hetkellä tiedä, missä kiekko on. Maaliverkko taisi kyllä heilahtaa. Tuomari levittää vieressä kätensä, kylläpä se on mielenkiintoisen erikoinen tilanne. Pelikanspuolustaja Jarkko Pynnönen heittää kiekon maalille. Saa kiekon Jesse Ylöseltä. Nyt on kyllä taas pakko sanoa, että vaikea, ainakaan tuosta äskeisestä kuvasta sitä oli nähdä. Taittaa osua maalin edessä Aleksi Varttisen luistimeen. Ei maalia. Vartijainen saa riiston aikaiseksi. Edelleen Vartijainen saa pelattua itse laukaisen paikkaan sieltä, että Matalo laukaisen. Nyt ollaan kakkoskiekkoa hakkaamassa sisään ja kiekko on maalissa. Pelikaus siirtyy 2-1 johtoon. Näin näyttää tuomaristo. Käsi menee kohti maalia. Ja sieltä Paavi Vartijaisen laukomasta irtokiekosta. Lippu saadaan lopulta rusikoitua sisään. Mikäli tästä kuvasta voidaan päätellä, niin se on Arturi Toivola. Tämän tuuletusjunan ensimmäinen, joka sen sieltä käy hakkaamassa sisään. Kotijoukkue Pelikans 2-1 johtoon. Kiekko ränniin. Ei pysty Skarek pysäyttämään. Rekonen. Rekonen pyöräyttää itsensä vapaaksi. Kiekko viivaan. Peltola. Ei käy kiekko siniviivan toisella puolella, vaikka kotijoukkueet pelaajat tästä ovat eri mieltä. Mikko Salmio lähtee tekemään itselleen maalipaikkaa. Laukoo! Ja peli on 2-2! Kun se ketchup-pullo aukeaa, niin se aukeaa sitten kunnolla. Kauden avausmaali. Nähtiin Salmiolta keskiviikkona ja nyt syntyy tämän kauden toinen. Peli on 2-2 Lahden Iskuareenalla. Mikko Salmio maalin tekijänä. Sen lisäksi tuota kasaritunnelmaa ollaan päästy fiilistelemään jo 1,5 tuntia ennen ottelun alkua ympäri tätä hallia. Ja täällä palkitaan illan paras pukeutuja. Pelikanssin Nikula ja sieltä tulee maali! Niko Kivelä 4-1 ja tietysti 4-2. Tässä luetellaan 80-luvun teemajuttuja. Pelikans kahden maalin karkumatkalle. Salmio. Kaski hyökkää Salolle. Sieltä lähtee Mäkitalon rannen laukaus. Pysähtyy matkalla Niko Peltolan. Kiekko viivaan. Lahtinen. Mäkitalo. Mukavasti tässä. Ville Nieminen antaa nuoriso-osastolle vastuuta. Syöttöyritys keskustaa Siikoselle. Kaski lähtee laukkamaan. Hyvä lyöntilaukaus. Tässä on paikka. Ja tässä on maali. 3-1. Miska Siikonen. Ylivoimalla tämän ottelun toinen ylivoimamaali. Ja se on Siikoselle tämän kauden 8. maali. Ja 12 tehopiste. Pelikans kahden maalin karkumatkalle. Ässien jäähyly näyttää tällä hetkellä kostautuvan. Pelaaji Lenni Killinen. Kiekko päätyy ja sinne perään Severi Sillanpää.
Ensimmäisenä kiekko nappaa haltuunsa Kasimir Jyrgens, joka tulee uhka rohkeasti yli. Ja tässä on kavennusmaali. Jyri Marttinen kiskaisee lukemat 4-3, kun kolmatta erää on minuutti jäljellä. Ja se on 36-vuotiaalle Ässien vanhimmalle ja kokeneemmalle pelaajalle tämän kauden 4. maali liigassa. Ja Kiviaho pois maaliltaan. Ässä ottaa 6. kenttäpelaajan jäälle. Sieltä lähtee purkuyritys, ei mene perille. Salminen, tässä on Jarno Kärjen paikka, kärkilauko. Laukaus epäonnistuu pieneltä kulmalta. Kiekko menee maaliin. 20 sekuntia ottelua jäljellä. Ja Jyri Marttinen tekee viimeisen minuutin aikana 2 maalia. Tuo Ässät 2 maalin takaa tasoihin. Ensin 4-3 ja nyt 4-4, kun 19 sekuntia tätä ottelua jäljellä. Mitä tekee 36-vuotias Jyri Marttinen? Kauden 5. maali, 2. maali tähän otteluun. 4-4 lukemat Lahden Iskuareenalla. Ensimmäinen yritys ei onnistunut. Mikä nyt on Salmisen vastaus? Salminen vie rystylle, loistava harhautusliike. Ja tuomarit levittää kätensä. Jesse Ylönen, pelikanssin 4. laukoja. Myös Ylöselle 2. yritys tähän voittomaan kilpailuun. Mikä on Ylösen ratkaisu? Ylönen vie loistavasti Andreas Bernardin vipuun. Ja Ylönen ratkaisee tämän ottelun. Varsinaisella peliajalla tehot 1-1. Ja nyt ratkaiseva rankkari sisään voittomaan kilpailussa. Pelikaus voittaa toistamiseen tällä kaudella Porin S. Näiden kahden joukkueen kauden 2. kohtaaminen. Se päättyy pelikanssin 5-4 voittoon. Voittomaan kilpailu voittaa toistamiseen tällä kaudella Porin S. Näiden kahden joukkueen kauden 2. kohtaaminen, se päättyy pelikanssin 5-4 voittoon voittomaalikilpailun jälkeen.